No, se on silleen, että valmentajat sit sanoo, kun te olette valmiita kilpailemaan, mutta te saatte käydä samassa kuukausipainikilpailussa, missä nääkin käy, nää pienet, niin saatte käydä harjoittelemassa. Eli niin, nyt on ensi viikon tiistaina on semmoiset kuukausipainit, missä te saatte, jos te haluatte, niin käydä kokeilemaan, minkälaista kilpailemista. Se on sinällään aika kiva, kun se tehdään vaan täällä oman porukan kanssa. Ei ole mikään semmonen, että on vierasta porukkaa. Se on aika leikkimielistä.